täytyy lähteä. Saisinko mä laskuja sinne taksiin? Sinun Ford Transit parkkeen rakennuna rakennusliikis Kanskan työmaapalkkeen. Minun oli pakko pistää stoppi semmoselle Marinalle. En minä ole mikään terapeutti, vaan huora! Mitäpä jos kertoisitte ihan omin sanon, mitä te siivoitte tarkoittaa? Karhuisuuteen veren, se sama veri virtaa karhun käpälässä. Ja kun käpälää pyörittää, niin syntyy sähköä. Mutta ajattelit valehtia, ettei se pienissä ja noloissa yksityiskohdassa. Sinäkö puhutaan? Minä olen kaupungissa, mutta minun kaupungissa. Tämä on sama.